Hyvää sunnuntaipäivää, Jumalan armoa ja rauhaa. On kiva, kun olette täällä sadetapaussa. Ulkona on se vähän hankalempi olo. Tämän päivän ohjelma ihan lyhykäisyydessään, niin meillä on täällä Annukka puhumassa ja sitten Eila on laulamassa ja myöskin todistamassa. Hän kertoo siitä, että kun hän niksahti uskon tielle, niin miltä se nyt tällä hetkellä tuntuu uskon tiellä vaeltaminen. Senkin saamme kuulla tämän päivän aikana. Mutta ihan aluksi rukoillaan. Herra, kiitos siitä, että me saamme tänä päivänä olla tässä tilaisuudessa, sinun kasvoisi edessä, Herra, sinulle pyhitetyssä huoneessa, temppelissä. Kiitos, Herra, siitä, että sinä siunat jokaisen läsnäolijan pyhällä läsnäolollasi ja, Herra, sinun pyhän henkesi osallisuudella. Herra, kiitos siitä, että sinä siunat todistuksen sanat, sinä siunat kaikki laulut, sinä siunat kaikki sen, mitä tälle esille tuodaan sinun nimessäsi. Ja me haluamme olla kuuliaisia evankeliumin julistamisessa ja myöskin levittämisessä. Herra, kiitos siitä, että kukaan ei tänä päivänäkään jää osattomaksi sinun läheisyydestäsi ja sinun käteesi kosketuksesta. Herra, me jätämme tämän tilaisuuden sinun ohjaukseesi ja Herra, sinun valtasuuruutesi alaisuuteen. Isä, Jeesuksen nimessä. Ja nyt on sitten Eila Lindroos täällä laulamassa ja myöskin todistaa. En ole koskaan kuullut hänen todistustaan siitä, että kuinka hän tosiaankin niksahti uskoon ja tuli evankeliumille kuulijaiseksi. Mutta nyt sen kuulemme. Eila, ole hyvä. Rauhaa teille kaikille. Rauhaa. Onhan se melkoinen niksahus, kun pohjalainen uskoon tulee. Aamen. Se, että mä en edes osannut etsiä Herraa, niin kuin sanotaan, mulla ei ole oikeastaan hengellisistä asioista juurikaan minkäänlaista tietoa, kun ei, niin kuin kasvatti kotona, ei juurikaan puhuttu, tai sitten jos joku Jumala mainittiin, niin se oli kirosana. Eli minulla ei hirveätä semmoista pohjaa ollut, mistä ponnistaa. Pyhäkoulussa kävin, mutta sekin jäi vähän epäselväksi, että mikä sen asian tarkoitus oli. Ei oikein sekään selvinnyt sitä, ei silloin siellä vaan puhuttiin jotakin, mutta en mä muista yhtään mitään. Että siellä ei ainakaan tullut semmoista niksahusta vielä siinä vaiheessa. Sitten kun mä muutin Sotkamoon vuonna 1979, niin minusta mun silloinen mies kävi helluntai-seurakunnan tilaisuuksissa ja minä jäin sitten kahden pienen tytön kanssa jo 80-luvun alussa niin kotiin. Ja minua rupesi mietityttää, että mitä ihmettä se siellä hyppää. Mikä siellä on? Miksi? Mitä siellä tapahtuu, kun minulle oli sanottu, että ne siellä hihkuloi? Minulla ei sellainen sana niin ei tarkoittanut yhtään, mitä minä olen ihan epäselvä, että mitä se nyt tarkoittaa. Ja mä sitten sanoin kerran isännälle, että nyt sinä jäät lasten kanssa kotiin, minä lähden kahtoon, mitä siellä tapahtuu. Mä olin sen verran hotelias ihminen. Ja kun mä menin, se oli sellainen pieni rukoushuone, missä istuttiin kuin sillit suolassa. Ja mä kun sitä ovesta menin sisälle, niin mut kaapattiin ensimmäisenä halaukseen. Ja mä olin siinä vaiheessa, mä en muista, että mä olisin hirveästi halailtu koskaan. Mä olin siinä vaiheessa, että huhhuh, mitäs porukka tää on. Ja Ahtela Reijo oli silloin sillä pastorina. Ja se oli se karhun syleily siellä ovella. Ja mä otin, että voi kutsut, mikä paikka tää on. No siitä huolimatta mä istuin siellä ja kattelin, mitä siellä tapahtui. Ja otin, että okei, joo, täällä on tämmöistä porukkaa. Ja joku jäi sitten kumminkin mun mieleen sillä lailla, että mä tulin useamman kerran. Ja aina se sama halaus siinä ovella ja halaus lähtiessä.
Ja sitten meillä vietiin aika usein telttakokouksia. Ne oli siihen aikaan maailmassa aika normaaleja jo koko kesän. 81 vuonna elokuussa päivämäärä en muista, että sillä oli mahdoton koko ilma- ja vesisaje, kun oli telttakokous semmoisen, sanottiin nyt tämmöiseksi tanssipaikaksikin, niin sen pihassa. Ja mä siellä mun oli niin sanottuna pakko antaa periksi. Ja se, miksi mä sanon niitä pakko antaa periksi, mutta oli kasvatettu sillä keinoin, että akat kestää, vaikka maailman loppu tulee. Niin se oli varmaan se maailman loppu mulle, että mulla oli niin kuin myönnettävä se tilanne, että mä en vaan jaksa yksin, enkä kestä yksin. Ja tiesin jo, että mä oon ottanut Jeesuksen sisälle mun sydämeeni. Ja mä sitten sanoin pastorille, että tässä nyt, että nyt minä tuun tänne eteen, että tuli mitä tuli. Tulkoon vaikka maailman lopulta, nyt minä annan kaiken mitä mulla on. Ja niin se siinä sitten, ei mulla nyt siinä tilanteessa tapahtunut mitään se ihmeellisempää, mutta mä tiesin. Mä tiesin, että valta on vaihtunut. Ja se usko, joka mun sydämessä on, niin alkoi siellä kasvamaan. Ja muutamia vaiheen rikkaiden vuosia tästä nyt tulee 41 vuotta aikaa, niin mahtuuhan siihen kaikenlaista ihmisen elämää. Mutta se, että miten Jumala on johdattanut kuitenkin koko ajan, niin se on ollut se yksi turva siinä. On tiennyt, kenen puoleen kääntyä, kun tulee paha olo, tulee vaikea olo, tulee kaikkia ongelmia, niin tietääkin, että pyytää ensimmäisenä apua. Ja se, mitä nyt viime aikoina on tapahtunut, niin on ollut semmoista, mä voin sanoa, että uudistumista. Eli nyt on tullut semmoinen vaihe, kun me tänne Harjavaltaan tultiin, niin minulla tuli semmoinen tunne, että minut on ainakin tuotu tänne uudistumaan ja kasvamaan tietyllä lailla taas johonkin uuteen. En tiedä vielä itsekään, mitä se pitää sisällään, mutta eihän Herra meitä semmoisessa vanhassa kuletakaan. Hän on vaan olla joka päivä uusi. Ja niinhän on tänäkin täynnä uusi ja ihmeellinen myös. Amen. Ja se usko, joka meillä jokaisella on, toivottavasti, niin se kantaa. Se siis kantaa sinne asti, kun meidät kutsutaan perille. Tavalla tai toisella. Joko me lähdetään luonnollisesti, tai sitten se, mitä minä olen toivonut, että pääsis kerrankin kokemaan se, kun pääsee lentoon. Mutta tapahtuu se miten tahansa, niin me päästään taivaaseen, joka se päivä. Mutta ennen sitä meidän on tehtävä työtä. Ja se on myös minun näkyy näissä asioissa, että tehdään työtä niin kauan kuin pystytään. Maailma pimeenee, me tiedetään sekin. Ja aikakausi vaan pahenee ja pahemmaksi muuttuu. Niin meidän uskovien täytyy olla myös nyt hereillä. Ei nukahdeta nyt sitten näinä päivinä missään tapauksessa. Mulla on vähän itsellä ollut sellainen tunne, että on ollut sellainen nukahtamisvaihe, ei ole ollut niin ajantasalla, että nyt täytyy tarkistaa kyllä ihan oikeasti omat arvot ja omat perustat ja se, että mitä tulee tehdä, että saataisiin mahdollisimman monta sinne taivaaseen mukaan. Tämmöinen juttu mulla tässä oli mielessä. Aamen. No niin, siellä on muutamia niitä keltaisia kirjoja. Teetään vähän tämmösiä. Vähän reippaampia lauluja. Aamen. Mulla tuli semmoinen tunne, mulla aina tulee näitä tämmösiä jänniä tunteita, että nyt ei lauleta mitään semmoista hiraasta. Elikkä, olen matkalla vain. 155 toivottavasti on oikea numero täällä. Jeesus vahvistaa ja johtaa.
tuossa toinen heti perään, mutta ei ole nuhaa eikä yskää, mutta kurku on kyllä sen tuntunut, että ei oikein ääni lähde, että onneksi täällä on vielä lauluja vaikka. En tiedä tuota laittaa. Elikkä, 226. Kaikille. Mulla on asiaa lapsista. Meillä on täällä perjantai-iltaisen lasten kerho. Nyt siellä oli perjantaina 9 lasta. Ja kerroimme heille 5 leivästä ja 2 kalasta. Pieni poika antoi eväänsä Jeesukselle. Jeesus siunasi. Ja mitä mahtavaa, riitti. Lapsille esitettiin kysymys sen jälkeen, mitä meillä on sellaista, mitä me voidaan antaa Jeesukselle. Pieni tyttö vastasi, meidän elämä. Amen. Oli kuulkaa, mulla on molemmat silmät ihan kosteessa paikassa. Siis se työ, mitä me tehdään siellä. Lasten kanssa. Meitä on todella hyvä tiimi. Se ei ole turhaa. Ja tiedätkö, nyt mä oon kutsumassa sua. 1.10. on Jippii. Se löytyi Jippii-päivä. Ja sinne odotetaan taas paljon lapsia. Sä voit antaa sen päivän tulla tekemään siellä pieniä hommia. Siellä on semmoisia, että jokainen osaa tehdä. Ei kannata ajatella, että osaankaan. Mä laitan tämän listan kiertämään. Toivottavasti mä löydän sun nimestä täältä. Mutta jos mä en löydä, niin sulla on varmaan hyvä syy olla laittamatta. Ja sekin on ihan ok. Mutta haastan sut näin. No niin, rauhan terve niin täällä salissa, kun siellä sitten myöhemmin YouTubea katsovat ystävät teille. Nyt se sitten on lähellä. Se löytyi. Iso missio. Huomenna se alkaa. Ja sinne on tulossa tuonne Mattilan sähköliikkeen lipputankoihin valtavan iso banderooli. Meillä on tulossa
mainoksia eri puolille kaupunkia. Ja tämä kirja, tämän postijako on nyt siis 21. päivä. Ja jos sinun postilaatikossa lukee ei-ilmaisjakelua, niin älä odota kirjaa. Et jos sulla se nyt siellä lukee, niin laita vaikka lappu siksi hetkeksi päälle, että saat tämän kirjan. Mutta nyt rukousaiheena myös se, että me voitaisiin saada niitä postijaosta jääviä kirjoja meidän seurakuntaan. Että se on iso juttu, että me voitaisiin sitten meidän seurakunnasta näitä olla ojentamassa. Eli nyt mä haastan meitä jälleen tässä asiassa, että hei, voisitko sinä sille naapurille, jolla lukee se postilaatikossa, että ei ilmaisjakelua. Niin he eivät tätä kirjaa siis saa, mutta nyt on meillä suuri mahdollisuus ja semmoinen hirmu luontevakin mahdollisuus. Ihan semmoinen kiva mahdollisuus lähestyä naapuria, että koko Suomi lähes saa tämän kirjan, mutta sulla kun on tuo ilmaisjakelukielto, niin minäpä kysyn, että haluaisitko sinä nyt tämän kirjan saada? Että minä voisin sen sinulle antaa. Että sinäkin tietäisit, että mitä ihmiset lukee ja millainen se kirja on. Se löytyi Mission kirja. Tässähän on siis 16. Se löytyi. Löydä sinäkin. Lue 16 tositarinaa elävästä elämästä. Upea kirja ja mahtavia, miten Jumala on koskettanut eri ihmisten elämää ja kuinka he löytäneet yhteyden Jumalansa. Ja sitten meillä on aivan mielettömän upea kooste meidän missiotapahtumista. Heidi Gröndahl on tehnyt meille todella upean koosteen. Eli täältä näkyy kaikki, mitä meidän seurakunnassa ja Harjavallassa tapahtuu. Toki myös SAMKin tiloissa, kun on nämä maakunnalliset, niin nekin on tässä, että ne on koskettaa myös harjavaltalaisia. Et todella upean esitteen olemme saaneet. Tätä voi jakaa. Tätä voi antaa ystäville, naapureille, tuttaville. Ja sitten on myös näitä, tietenkin näitä pieniäkin, että nämä on eteisen pöydällä sitä varten, että näitä voi antaa. Näitä voi antaa eri tapahtumista, myös tästä Jippi-päivästä, joka äsken mainittiin, niin löytyy käsikutsuja kaikista näistä meidän eri tapahtumista, mitä on missioaikana nyt suunniteltu. Niin omistetaan tämä. Eli nyt meillä on valtavan iso mediaorganisaatio takana. Tulee televisio, tulee erilaisiin medioihin, lehtiin tämä kampanja. Mutta se on meistä paljon kiinni, kuinka paljon se pääsee myös koskettamaan ja saavuttamaan harjavaltalaisia, että ei unohdeta nyt niitä naapureita. Nyt on semmoinen paikka, että nyt on luontevaa kysyä sitä naapurilta, että saitko kirjan. Ja hei, infotkaa minua, jos ette saa kirjaa, vaikka teillä ei ole osoitepalvelukieltoa. Eli nyt on tärkeää, että se info tulee meille ja me voidaan sitten jakeluun ilmoittaa, että on ihmisiä, jotka ei ole saanut, vaikka siellä ei ole sitä osoitepalvelukieltoa. Eli tästä täytyy heti tehdä reklamaatio, että jos näin kävisi. Eli odottakaa sitä kirjaa sinne itsellenne ja näin, niin jos ei se tulisi, vaikka olisi pitänyt tulla, niin sitten infoa minulle tietoa, niin ollaan sitten jakelufirmaa siinä tapauksessa yhteyksissä. Et näin, mutta tämä on mahtavaa. Meillä on nyt mielenkiintoinen missio käsillä. Siis huomenna tämä missioaika alkaa. Ja tähän sopiikin hyvin ajatukseni tähän aamuun ihan alkusanoiksi. Täältä Jobin kirjasta saamme lukea tällä tavalla, että korva kuulota vain olin sinusta kuullut, mutta nyt on silmäni sinut nähnyt. Ja niin tämäkin missio on pyrkimyksessä ihan saman päämäärään, että ihmiset näkisivät ja kokisivat ja tulisivat tuntemaan elävän Jumalan henkilökohtaisesti. Menin eilen kauppa-asioille ja siellä oli sellainen vanhahko
mieshenkilö minun edelläni. Hänellä oli pieni kukkakimppu kädessä, ei mikään ruusukimppu, vaan mitä niitä pienikukkaisia kukkia tuolla kaupassa myydään, sellainen pieni paketti. Ja hän sanoi siinä tiskillä sillä tavalla, että en minä kyllä tietääkseni niin kovin pahaa ole tehnyt kotonani, mutta vien vaimolleni kuitenkin tästä kukkia. Ja ajattelin niin, että se sattui ihan minun omiin ajatuksiin siinä mielessä, että vaikka me joskus koemmekin, että emme niin kovin pahaa ole tehneet suhteessamme Jeesukseen, mutta kuitenkin meidän on lähestyttävä Jeesusta ja on hyvä lähestyä, kokea sitä, että me tulemme hänen tykönsä. Jeesus sanoi, että minä olen hiljainen ja nöyrä, ja niin varmasti on tänä päivänä ihmisiä, jotka eivät ole hiljaisia ja nöyriä, mutta Jumalan varjelkoon, että me olisimme hiljaisia ja nöyriä oikealla tavalla. Oikealla tavalla. Jaakobin kirjassa sanotaan, että ottakaa hiljaisuudessa vastaan se sana, joka on teihin istutettu. Me olemme kuulleet jo Jumalan sanasta varmasti kovinkin paljon, ja se on ikään kuin istutettu meihin. Mutta se sanan oman elämän soveltaminen, sitä vaarin ottaminen ja sen mukaan vaeltaminen, kiitollisena Jeesukselle. Niin kuin tuokin 70 kai vanha mies tuolla tiskillä, niin hän ajatteli viedä rakkaallensa pienen kiitoksen siitä, vaikka niin kuin hän sanoi, että en koe tehneeni mitään pahaa hänelle. Ja varmasti meilläkin joskus ajatuksia, että emme mekään nyt kovin paha ole tehneet Jeesukselle, vaikka olemmekin tehneet. Mutta se, että me viemme hänelle kiitoksen, pyynnön siitä, että saisimme vaeltaa sillä tiellä, jolle hän on meidät kutsunut, niin se pieni kiitos, ei se tarvitse olla mikään valtava suuri ylistys eikä ylistystilaisuus, vaan se tuon miehen kädessä olevan pienen kukkakimpun, halvan kukkakimpun takainen, ja meidän kiitoksemme on kuitenkin halpaa Jeesuksen edessä. Se on vain kiitosta siitä, että me olemme saaneet tulla tuntemaan hänet. Ja niinhän se tietysti monta kertaa on, niin kuin Paavalillekin kävi, että kun hän sillä Ateenassa julisti Jumalan sanaa, niin hän joutui Areopagille. Kansa vei hänen sinne julistamaan sitä sanomaa, jonka hän oli, jota hän oli sillä kaupungissa julistamassa. Ja niin voi tänä päivänä tietysti olla myöskin meidän elämässä, että me ajaudumme kansan vaatimuksesta tilanteessa, jossa emme pääse pakoon, ja meidän on tunnustettava oma uskomme. Ja kun niin tapahtuu, niin saamme kiittää Jumalaa siitä, että me olemme sillä omalla Areopagilla sillä kertaa ja saamme kertoa sitä iankaikkista todellista pelastavaa sanomaa. Ja monesti on niin, että evankeliumi tulee sinne, missä me liikumme. Ei meidän tarvitse välttämättä julistaa sitä suurella äänellä eikä suurella paatoksella. Puolukassa ollessani tässä muutama päivä sitten, niin siellä metsän hiljaisuudessa eräs ihminen käveli ja kysyi, että olenko minä suomalainen, puhunko suomea. No oli helppo myöntää, että kieli on ihan sama. Ja niin meilläkin, kun me keskustelemme Jeesukselle, Jeesus ymmärtää meidän kieltämme. Hän tietää, hän ymmärtää jopa savon kieltäkin. Saatikka sitten sitä kieltä, mitä me saamme kenties kielillä puhuessamme puhua. Se on sellainen salaisuus, jota vihollinen ei kyllä ymmärrä, mutta Jeesus kyllä ymmärtää. Ymmärtää senkin kielen, koska hän ymmärtää kaikkia kielillä puhuttua. Ja monta kertaa se hiljainen lähestyminen on varmasti paljon tehokkaampaa, uskon niin, kuin se, että me suurella äänellä julistamme ja olemme niin sanotusti uskovaisia.
Se voi joskus etäännyttää kuulijakunnasta sellaisia ihmisiä, jotka vierastavat sellaista voimallista päällekäyvää julistamista. Niin tuo vaimokin siellä puolukan messassa, niin hän kysyi, olenko suomalainen, puhummeko me samaa kieltä. Ja hän kertoi, että omasta elämästänsä ja siitä vaikeudesta, mikä hänellä on ollut, ja hänen miehensä on tällä hetkellä eräässä hoitopaikassa huonojen jalkojensa vuoksi, niin siinähän oli aivan suora tie päästä evankeliumin kertomiseen. Aivan suora tie. Evankeliumi tuli sinne, missä me olimme. Ei hänkään tullut varmaan sinne metsään kävelemään puolukkasankon kanssa ja etsimään ruokaa itsellensä. Ja minäkin olin siellä samalla asialla, marjan poiminnassa. Ja hän lähti iloiten kotiinsa siitä todeten, että on vielä ihmisiä, joilla on sana, Jumalan sana. Ja saimme siinä olla hetken keskusteluyhteydessä ja kiitollisin mielin hän lähti siitä pikkuhiljaa, lyhyin askelin kylläkin, mutta kohti kotiansa. Ja minä kiitollisin mielin myöskin omaan asuinpaikkaani. Ja en jatka tämän pidemmälle tästä, että Annukka saa sitten kertoa sen, mitä Jumala on hänen sydämellensä laskenut. Poikkeuksellisesti ehtoollisjuhla ja myös kastejuhla on 30.10. kello 11. Jos mietit kasteelle menoa tai tunnet ihmisen, joka on sen asian kanssa, miettimässä, niin kerro hänelle ja ota yhteyttä Tommiin tai vanhimmistoveliin. Ja vielä tulevista tilaisuuksista sen verran, että ensi viikolla on normaalit rukoustilaisuudet ja se löytyy katuryhmä. Torilla on keskiviikkona 21.9. kello 16, naisten ilta kello 18 samana päivänä ja rukoustunni sitten torstaina ja perjantaina normaaliin tapaan Gospel-kuppila nuorisotilassa ja lauantaina Laitup, Annukka ja Tommi Suompää kello 19 seurakunnassa. Ja se löytyi päivätilaisuus ensi sunnuntaina 25.9. Silloin saamme kuulla, mitä kerrottavaa Jeesuksen rakkaudesta on Leo Niemelällä. Tervetuloa ja viekää viestiä myöskin tästä asiasta eteenpäin, että kannattaa tulla, vaikka sataisi vähän räntääkin. Sekin on mahdollista, mutta ei todennäköistä. Ja nyt sitten Eila laulaa laulun ja sen jälkeen Annukka tulee sitten kertomaan sitä, että mitä hän on tämän päivän sanaksi meille jaettavaksi saanut. Näillä eväillä mennään eteenpäin. Nyt minulla on tällä tämmöinen laulukaan, ei ole niissä kirjoissa eikä kansissa, mutta varmaan monelle vanhemman polve ihmiselle niin on tuttu laulu. Tätä ei ole pitkiin aikoihin laulettu varmaankaan, mutta nyt sitten. Auringon noususta alkaen, ilta pimenevän, kutsutaan Jumalan ylhäistä ylistämään. Laulamme, kiitämme, hallelujaa, ylistäin palvomme, hallelujaa. Laulamme, kiitämme, hallelujaa, ylistäin palvomme, hallelujaa.
vastaan ristiltä vuota. Virta ihmeellinen, kantanut sinunkin takat, on Herra taivaallinen. Laulamme, kiitämme, hallelujaa, ylistäen palvomme, hallelujaa. Laulamme, kiitämme, hallelujaa, ylistäen palvomme, hallelujaa. Jos olet lampaana täällä, laitumen kauneimman saat. Saat tähti tarhojen takaa, kultaisen ihanan maan. Laulamme, kiitämme, hallelujaa, ylistäen palvomme, hallelujaa. Laulamme, kiitämme, hallelujaa, ylistäen palvomme, hallelujaa. Käy halki taivasten kutsu, kaivattu pasuna soi. Ei mikään pidätä täällä, merkityt lähteä voi. Laulamme, kiitämme, hallelujaa, ylistäen palvomme, hallelujaa. Laulamme, kiitämme, hallelujaa, ylistäen palvomme, hallelujaa. Jumalan rauhaa teille kaikille, jotka olette täällä paikan päällä, ja myös sinulle, joka sitten katsot YouTuben kautta tätä myöhemmin. Oli tuossa aika humoristinen hetki, kun niitä ensimmäisiä reippaita lauluja tässä yhdessä laulettiin, niin tiedättekö, koen ja uskon, että niin kuin hengessä sain katsella, että taivaan isä hyppi ja tanssi täällä meidän kanssa täällä tilassa. Ja se oli tosi mielenkiintoinen hetki, ja joskus aivan kuin saa ja kokee saavansa palan nähdä, mitä tapahtuu siinä hengenmaailmassa, jota me ei näillä luonnollisilla silmillämme nähdä. Mä oon pohtinut viime päivinä sellaista kysymystä. Onko Jumala hyvä ja muuttumaton? Mä oon vähän semmoinen, että mä milloin mitäkin pohdin ja mietiskelen ja kyselen. Ja ehkä tämäkin, tämä meidän henkilökohtainen tilanne, että ollaan muuttamassa toiselle paikkakunnalle, on laittanut mun pohtimaan tätä kysymystä. Tai ehkä se, kun olen tässä ihan viime päivien aikana saanut olla rinnalla kulkijana ystävälle, joka on pohtinut, uskaltaako hän ottaa vastaan uuden tehtävän seurakunnassa. Onko Jumala hyvä ja muuttumaton? Olen myös kohdannut ihmisiä paljon viime aikoina, joilla on erittäin vaikeita elämäntilanteita. Ja välillä huutaa mun omat säröt ja välillä toisten ja laittaa kyselemään tätä tai näitä kysymyksiä. BBC on tehnyt tutkimuksen, jossa kartoitettiin, mitkä kysymykset askarruttavat ihmisiä eniten. Ja sieltä nousi tällaiset. Miksi hyvä Jumala sallii kaiken tämän? Ja mikä ylipäätään on elämän tarkoitus? Me on Tommin kanssa tehty sellainen kotisohva-video aiheesta, millainen Jumala-kuva sinulla on. Ja tämä puhe on vähän kuin jatkoa sille. Ja parhaat ja luotettavimmat vastaukset uskoisin jälleen löytyvän Raamatusta. Jos mä haluan oppia tuntemaan sinut, mun täytyy tutustua sinuun. Jos mä haluan oppia tuntemaan Jumalan, mun täytyy tutustua Jumalaan. No ensimmäiseksi siis pohdimme, onko Jumala hyvä. Jaakobin kirjeen luku 1, jae 17. Jokainen hyvä anti ja jokainen täydellinen lahja tulee ylhäältä valojen isältä, jonka luona ei ole muutosta
eikä varjoakaan vaihtelusta. Jaakob kirjoitti juutalaisuudesta kääntyneille kristityille, jotka olivat vainojen takia paenneet Välimeren alueelle. Ja Jaakobin kirjeen sanoma on, miten selvitä uskon koettelemuksista ja kiusauksista. Ja tässä Jaakobin kirjeen ensimmäisen luvun jakeen 17 kohdassa, kun sanotaan, jokainen hyvä anti ja jokainen täydellinen lahja, on alkukielessä verbimuoto, joka tarkoittaa, että nämä hyvät lahjat on koko ajan tulossa meille ylhäältä valojen isältä. Vau! Jokainen hyvä anti, täydellinen lahja. Mahtavaa. Raamattu vertaa usein hyvyyttä valoon ja pahuutta varjoon ja pimeyteen. Ja Jumalaa kuvataan valoksi ja paholaista kuvataan valheen isäksi. Raamatun mukaan Jumala on hyvä. Psalmi 27 jae 1. Psalmi 27 jae 1. Herra on minun valoni ja pelastajani. Ketä minä pelkäisin? Herra on elämäni turva. Ketä minä kauhistuisin? Kanadalainen pastori kertoi, että heidän Jumalan palveluksissa on sellainen tapa, että he tervehtii tällä tavoin. Pastori huutaa, Jumala on hyvä, ja siihen seurakunta jatkaa ja jatkuvasti. Ja pastori jatkaa ja jatkuvasti, ja seurakunta toistaa, Jumala on hyvä. Aika mielenkiintoinen vuorolaulanta. Mutta varmasti se vahvistaa sitä tietoisuutta, että Jumala on hyvä. Siitä huolimatta, missä elämäntilanteessa me milloinkin olemme. Jumala on hyvä hyville ja pahoille. Hän antaa sateensa sataa niin hyvien ja räntänsä, niin kuin tässä savolaismies totesi, niin hyvien kuin pahojenkin pelloille. Aurinkonsa paistaa niin uskovien kuin uskottomienkin ylle. Valitusvirsissä luku 3 ja 25 sanotaan, Herra on hyvä häntä odottaville, jokaiselle, joka häntä etsii. Jeremia tarkoittaa valitusvirressään, että vaikka Jumala on koko ajan hyvä Jumala, me voidaan asemoida itsemme niin, että saamme kokea myös omakohtaisesti Jumalan hyvyyden. Henkilökohtainen suhde Jumalaan vaikuttaa siihen, että voi tuntea Jumalan hyvyyden virtaavan elämässään. Mun elämässä on ollut niin paljon kipua ja erilaisia kuivia kausia, että on ollut tilanteita, että mä en ollenkaan voi tuntea, että on hyvä Jumala. Ja sitä Jumalan hyvyyden virtailua, joka siis koko ajan sieltä tulee. Koko ajan, niin kuin alkukielestä saamme ymmärtää. Mutta silloinkin Jumala on ollut hyvä. Vaikka mä en ole pystynyt sitä tuntemaan. Mun tunteeni ei onneksi määritä, minkälainen ja kuka Jumala on. Jeremia osoittaa, kuinka tämä hyvyyden kokemus voi virrata ihmiseen. Hiljentymisen kautta. Kun odottaa Herraa ja hiljentää sisimpäänsä kuuntelemaan hänen ääntään, hän puhuu, hän koskettaa, hän täyttää, hän siunaa, niin kuin niin kauniisti siellä lasten kerhossa yksi lapsi oli ymmärtänyt. Jumala siunaa koko elämä. Sisäinen hiljainen paikka Jumalan kanssa on sisäisen voiman lähde. Hiljentymiseen Jumalan äänen kuuntelemisen, käytän sanaa elämän tyyli, on tie sisäisesti rikkaaseen elämään. Mietiskele Jumalan sanaa. Mä monesti sanon asiakkaille, että kun he näkee, että hän ei onnistu ja hän on vaan tällainen, ja, niin mä sanon, että mietiskele niitä, mitä Jumala sanoo sinusta.
Mieti, että Jumala rakastaa sinua. Jumala iloitsee sinusta. Mietiskele Jumalan sanaa ja totuutta. Rukoile ja ylistä Herraa. Ylistyshän on sitä Jeesukselle kiitoksen antamista. Ja mä oon huomannut, että sit kun on oikein inhottavia asioita elämässä, jos mä muistelen jotain hyvää, mitä Jeesus on joskus aikaisemmin tehnyt, niin se hirveän paljon vaikuttaa mun mielialaa. Elikkä ylistä, eli kiitä Jeesusta. Siellä ihan sun kiireisen arkes keskellä. Kuuntele Jumalan puhetta lähimmäisen kautta. Kaupassa ostoksia tehdessäsi, aamulla herätessäsi, lounastauolla, illalla rauhoittuessasi nukkumaan. Etsi aikaa olla kahden kesken Jumalan kanssa. Se kannattaa. Ollessani sieluhoitoterapeutti koulussa meillä oli semmoinen tehtävä, jossa me harjoiteltiin läsnä olemisen taitoa. Meidän piti viikon ajan, kerran päivässä, kesken kiireisen päivän, ei siis aamulla herätessä eikä illalla nukkumaan käydessä, vaan kesken kiireisen päivän olla 15 minuuttia hiljaa, ihan hiljaa, kuulostella omia tuntemuksia ja mitä ehkä Jeesus puhuu niissä hetkissä. Voi miten vaikeaa on olla hiljaa. Mutta voi miten voimaannuttavia nuo hetket olivatkaan. On tärkeää oppia olemaan läsnä Jumalalle, itselle ja lähimmäiselle. Miksi on tärkeää ymmärtää, että Jumala on hyvä? Ajattelisin, että se tekee meistä kykeneviä lepäämään rakkaudessa. Sillä hyvä Jumala on rakkaus, joka ei koskaan häviä. Aluksi kerroin ystävänä kanssa, jonka rinnalla kulkijana on saanut tässä viime päivien aikana olla. Hän uskalsi hypätä johonkin, joka häntä jännitti ja pelotti. Ja hän tajusi, että hyvä Jumala olikin johdattanut hänet johonkin aivan mahtavaan uuteen tehtävään. Mä en ole useinkaan nähnyt niin suurta sellaista ihanaa juttua, mitä on, kun ehkä vielä hän ymmärtänyt täysin, että hyvä Jumala on tässä takana. Mutta koko ajan hänkin saa oppia lisää, kuka on hyvä Jumala, millainen on hyvä Jumala. Ja mä oon omassa elämässä huomannut, että kun mun Jumalakuva muuttuu lähemmäksi sitä, minkälainen Raamatussa se on tosi kaukana vieläkin, mutta siihen nähden, mitä se on joskus ollut, niin mä esimerkiksi uskallan hypätä johonkin semmoiseen tehtävään, joka selkeästi Jumala mulle osoittaa, mitä mä en ennen olisi uskaltanut hypätä. Koska mä ymmärrän, että hyvä Jumala ei koskaan, aivan kuin mä käytän sanaa tuuppaa, sellainen hellästi niin kuin rohkaise mua johonkin, mikä ei olisi mulle hyväksi. Esimerkiksi näin se näkyy. Kun kohtaamme elämässämme oikein vaikeita tilanteita, kyselemme, missä sinä Jumala olet. Oletko sinä muka hyvä Jumala? Kerran kyselin samaa kysymystä. Herra, missä sinä olet silloin, kun pieniä lapsia vahingoitetaan? Mietin siinä omaakin elämän kokemustani. Sain vastauksen. Olin Jeesuksessa, kun hänet ristiin naulittiin. En hylkää koskaan pieniä lapsiakaan. Opin jotain todella syvää. Kerron yhden tosi tapauksen. Eräs 17-vuotias nuori mies kertoi, kuinka hän menetti yhtäkkiä isänsä. Hänellä ei ollut mahdollisuutta vaihtaa isänsä kanssa edes mitään ajatustakaan. Ja hautajaisten jälkeen, kun kaikki oli äänetöntä ja pimeää, silloin tuli ajatukset takaisin. Hän ei enää koskaan näkisi isänsä. Ja hänellä oli selvittämätön asia Jumalan kanssa. Hän sanoi, oletko sinä rakkauden Jumala, joka voit tehdä näin meitä ja minua kohtaan? Jumala veti viivan hänen tulevaisuutta koskevien suunnitelmiensa yli. Hänen kodissaan oli palveltu Jumalaa ja Jumalan lapsia ja hän tunsi, miten viha
nousi hänen sisimmästään ja hän tahtoi käydä oikeutta Jumalaa vastaan. Ootko sinä joskus yrittänyt käydä sitä? Minä olen. Silloin Jumala tuli ja kuiskasi hänelle kysyen, rakastatko sinä isääsi? Tietenkin hän rakasti. 3 kertaa Jumala kysyi tältä pojalta, tahtoisitko sinä saada isän takaisin? Hän ei ajatellut mahdottomuutta siinä hetkessä. Hänet asetettiin valinnan eteen ja hän mietiskeli. Isä oli ollut hurskas mies, taistelu omat taistelunsa ja nyt Jumala oli ottanut hänet kotiin. Tahtoisiko hän hänet takaisin tähän maailmaan? Ja sen sijaan, että hän olisi nähnyt vihaisen Jumalan, joka oli kohdellut häntä väärin, hän näki Jumalan, joka oli toiminut rakkaudessa. Hän kiitti Jumalaa siitä, että isä oli tallella taivaassa. Silloin hän koki hengessä, sielussa, ruumiissa, kuinka Jumala laskeutui alas ja sulki hänet syliinsä sanoen seuraavasti. Minä olen oleva sinulle isänä, joka en koskaan sinua jätä, enkä hylkää. Minä johdatan sinua kautta koko elämäsi. Ja se oli kokemus, joka on ollut tälle miehelle kalliona, myrskyjen ja kaikenlaisen hädän keskellä. Ja tämä hyvä Jumala tahtoo olla meidän isämme. Ja mä koenkin sanoa, että sinä, jolla on tänään sisäisesti isän ikävää, Jeesus haluaa tänään osoittaa sinulle jotain siitä isästä, jota sinä et ole koskaan saanut tavoittaa. Uskonpuhdistaja Martti Luther pohdiskelee Jumalan olemusta seuraavasti. Tai pohdiskeli. Jumalaksi sanotaan sellaista, jolta meidän on odotettava kaikkea hyvää. Ja jonka turviin meidän kaikissa hädissämme on paettava. Tällä lailla uskonpuhdistajamme näki Jumalan. Jos epäilet, onko Jumala hyvä ja rakastava, niin muistutan sinua ja samalla itseäni, että Jumala jopa riemuitsee sinusta ja minusta. Ja niin kuin kerroin siitä, mitä koen, että hengessä sain katsoa tässä, kun me laulettiin ja ylistettiin Jeesusta vähän riehakkaammin. Hän hyppi ja tanssi täällä meidän keskellä. Niin jotenkin tämä niin kuin tukee sitä, mitä Sepanian kirjan 3. luku jäi 17 sanoo. Mä luen 38 käännöksen mukaan. Herra sinun Jumalasi on sinun keskelläsi sankari, joka auttaa. Hän ilolla iloitsee sinusta. Hän on äänetis, sillä hän rakastaa sinusta. Hän sinusta riemulla riemuitsee. Tiedätkö, mulla on semmoinen Jumala, joka osaa riemuita. Hän ei ole musta huivi päässä ja istuu sillain todella hurskaan näköisenä. Tiedättekö, mun Jumala hyppii, tanssii ja riemuitsee. Koska mun Jumala on Raamatun Jumala. Hän ilmentää itseään eri puolia hänestä. Hän on myös pyhä Jumala. Hebrean kielestä käännetty sana äänetin merkitsee, että Jumalalla ei ole ainuttakaan kysymystä rakkaudestaan meitä kohtaan. Raamatussa Markuksen evankeliumin luvussa 10 kerrotaan rikkaasta nuorukaisesta, joka kyseli Jeesukselta, hyvä opettaja, mitä on tehtävä, että hän perisi iankaikkisen elämän? Jeesus vastasi hänelle, ei kukaan ole hyvä paitsi Jumala yksin. Tämä löytyy siis Markuksen evankeliumin 10. luvusta jakeesta 18. Ei kukaan ole hyvä paitsi Jumala yksi. Kun hyvä Jumala on keskiössä, se vaikuttaa myönteisesti siihen, kuinka me elämme, kuinka me toimimme, kuinka me kohtelemme lähimmäisiä. Ja vastaan siis ensimmäiseen kysymykseen, onko Jumala hyvä, satakuntalaiseen suoraan tapaan, että Jumala on hyvä. Ja kun käyt läpi kärsimystä ja vaikeuksia, niitäkin muuten Raamattu lupaa meille. Ja jostain syystä tämä Raamatun kohta tuntuu toimivan meidän kaikki elämässä. Muista, helmi ei synny ilman kipua, timantti ei muodostu ilman painetta.
Kultaa ei puhdisteta ilman tulta. Kivunkin keskellä voit luottaa Jumalaa. Hän on hyvä. Tuntui miltä tuntui. Ja hänellä on hyvä suunnitelma sinun elämällesi. Toiseksi pohdimme, onko Jumala muuttumaton. Luetaan uudestaan Jaakobin kirjeen ensimmäisestä luvusta jae 17. Jokainen hyvä anti ja jokainen täydellinen lahja tulee ylhäältä valojen isältä, jonka luona ei ole muutosta eikä varjoakaan vaihtelusta. Jumalan luona ei ole muutosta, varjoakaan vaihtelusta. Alkukielestä käännettynä tämä tarkoittaa, ei ole konkreettista kääntymistä, vaihtelua, varjoa. Jumala ei ole arvaamaton, hän ei käännä selkäänsä. Jumala on suurempi kuin meidän käsitys hänestä. Ehkä me inhimillistetään Jumalaa. Kun luemme Vanhaa testamenttia, me löydetään sieltä Jumala, joka rankaisi kansansa ja kansa joutui pakkosiirtolaisuuteen. Ja tästähän voi nousta ajatus, että onkohan Jumala arvaamaton. Siinä oli kyse, että Jumala on tehnyt kansansa kanssa liiton, johon molemmat osapuolet olivat suostuneet. Eli kansa oli sanonut, me totellaan sua ja tehdään käskyjes mukaan. Kansa oli sanonut, juu juu. Ja Jumala sanoi, että jos ette tee, niin siinä tapauksessa hänen täytyy rangaista teitä. Mutta kansa ei onnistunut, kuten me on varmasti luettu Raamatusta kaikkikin. Mutta sehän ei johtunut Jumalasta. Nyt tullaan siihen, että meissä asuu taipumus syntiin. Taipumus kapinoida Jumalaa vastaan. Jumala on silti sama valojen isä, jonka luota tulee hyvät asiat koko ajan. Se verbimuoto oli, että niitä tulee koko ajan. Koko ajan sun elämään tulee Jumalan hyvyyttä. Tunnet sinä tai et. Raamattua lukiessa löydämme Jumalan, joka ei muutu, jossa ei ole vaihtelua, ei selän kääntämistä. Jumala ei halua, että meidän usko on kiinni kokemuksissa ja tunteissa. Meidän ajatukset ja tunteet, ne on niin vilkasta, ne menee joka suuntaan, mutta Jumala ei muutu. On tärkeää, että me tunnetaan Jumala ja saadaan oppia koko ajan enemmän ja enemmän hänestä. Ei tulla valmiiksi tämän elämän aikana. Haastetta riittää. Hebrealaiskirje 13 luku jae 8 sanoo näin, eli hebrealaiskirje luku 13 jae 8. Jeesus Kristus on sama eilen ja tänään ja iankaikkisesti. Toisin kuin ihmiset, kolmiyhteinen Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki ei koskaan muutu. Jumala on aina ollut ja tulee aina olemaan sama. Tässä muuttumassa maailmassa saadaan luottaa muuttumattomaan Herraan. Jesajan kirjassa luvussa 46 jakeessa 4 sanotaan Jumalasta mielestäni tosi kauniisti. Jesaja 46 ja 4. Vanhuuteenne asti minä olen sama. Vielä harmaantuneinakin minä teitä kannan. Niin minä olen tehnyt ja vastedeskin minä nostan, minä kannan ja minä pelastan. Mulla on todella lyhyt hebrea ja kreikan oppimäärä ja siksi mä tukeudun aina vähän viisaampiin näissä asioissa. Ja tässä kun sanotaan Jumalasta, minä olen sama. Niin tässä oikein korostetaan tuota Jumalan nimeä, minä olen, joka on hebreaksi ani huu ja kreikaksi ego ei. Tämä on vahvistettu Jumalan nimi. Minä tässä nyt olen. Ettekö huomaa? Minä tässä nyt olen. Olen pyhä Abrahamin ja Iisakin Jumala. Puhun omalle kansalleni jotain pysyvää, jotain jämerää, johon me saadaan luottaa. Sinunkin elämässäsi hän puhuu ja hän on. On tärkeää huomata, että Johanneksen evankeliumissa Jeesus käyttää itsestään tätä samaa Jumalan nimeä Anihu. Minä olen sekä toista Ehjee,
eli nimeä, jonka Jumala ilmoitti jo Moosekselle, kun hän oli saanut kehotuksen viedä Israelin kansa pois orjuuden pesästä. Nämä kaksi toistuvat evankeliumeissa peräti 24 kertaa. Eli Jumala ilmoitti olevansa ihmisen lisäksi se sama vanhan testamentin Jumala, jota juutalaiset palvelivat. Elämme aikaa, että siis kaikki muuttuu. Sitä ei varmaan tarvitse kauheasti kertoa. Jos olet työelämässä, niin koko ajan kaikki muuttuu. Ja jos olet seurakuntaelämässä, niin koko ajan kaikki muuttuu. Ja kaupassakaan tavarat ei pysy samalla hyllyllä, pitää etsiä, missä se nyt olikaan nyt se. Ja mitä ikinä katot uutisia, niin aina on jotain härdelliä menossa. On monin tavoin levotonta, eikö vaan? Mä oon omassa elämässä viime aikoina näiden muuttoasioiden pyöriessä päässä pohtinut tätä teemaa, muuttumaton Jumala. Jumala on oikein vahvistanut, että olen se Jumala, joka pidän sanani ja joka olen muuttumaton. Minä teitä nostan kannan ja pelastan, sanoo Jumala. Jumala sanoo tänään sinulle nämä sanat. Hän tänään sinua nostaa. Hän tänään sinua kantaa. Hän vahvistaa sinua tänään. Ja hän on luvannut tehdä sen loppuun asti. Hän ei tule missään vaiheessa hylkäämään sinua eikä minua. Ja hän itse vakuuttaa sen tässä sanassa. Hän on vakuuttanut sitä mulle henkilökohtaisesti, erityisesti viime aikoina, kun olen joutunut pohtimaan omaa paikkaani seuraavassa seurakunnassa ja olen miettinyt omia lahjoja tai lahjattomuuttani ja kaikkea muuta, niin olen samalla ymmärtänyt, että mulla on sama Jumala siellä kuin täällä Harjavallassakin. Mulla on yhtä hyvä Jumala siellä Salossakin. Mä oon miettinyt tätä ja siksi varmasti tästä aiheesta nyt puhun. Hän on myös sama Jumala, joka vakuutti 17-vuotiaalle pojalle, josta aiemmin kerroin, kun hän menetti isän, että hän tulee olemaan isä. Ja hän todella sanoo sitä sinulle, jolla on isän ikävä tänään. Sä saatat olla hyvinkin jo iällä, mutta edelleen se siellä on. Näin kuvan, kun mä rukoilin tämän tilaisuuden puolessa, jossa Jumala nosti jonkun selästä pois sellaisen ison valtavan taakan. Ja Jeesus haluaa kantaa sun murheet. Sinun ei tarvitse sitä tehdä itse. Hän on hyvä Jumala, jolla on vahvuutta ja voimaa tehdä. Sinun ei tarvitse sitä kantaa. Jumala ei ole viimeinen toivomme. Hän on ainut toivomme. Jeesus tuli ilmoittamaan Jumalan nimen, eli ilmoittamaan, kuka Jumala on ja millainen hän on suhteessaan ihmiseen. Nimittäin hän on armollinen, hyvä ja muuttumaton. Ja hänen luokseen saa tulla myös epäonnistuneena ja syntisenä ihminen. Ja kun me nähdään elämämme pelkkänä ongelmakasana, niin Pyhä Henki osoittaa meille Jumalan nimeä ja osoittaa, että hän on hyvä Jumala. Hän on paljon enemmän kuin me tarvitsemme. Ja voi tehdä paljon suurempia kuin me pystymme kuvittelemaankaan. Kyllä mä oon nähnyt niin paljon tosi isoja asioita, kun mä oon tuossa sielunhoitopuolella nyt tässä ollut vähän aktiivisemminkin viimeisten vuosien aikana. Ja ihan nytkin sanotaan, että kahden viikon sisään mä oon nähnyt niin suuria ihmeitä ihmisten elämässä. No, ne on luottamuksellisia asioita, mä en voi niitä kertoa, mutta mä oon nähnyt niin suuria asioita, että en mä olisi ymmärtänyt, että voi ihan henkisestikin Jeesus haluaa hoitaa meitä ja sinuakin. Vaikka voi tuntua, että ei ole mikään ei ole mahdollista. Mutta meillä on Jumala, joka voi tehdä suurempia kuin sinä tänään ymmärrät edes uskotkaan. Per Olof Malk on sanonut seuraavasti. Jumalan nimessä oleminen on verrattavissa talossa olemiseen. Tai huoneessa olemiseen. Et sinä muutu miksikään, kun astut kotiovesi sisään. Mutta yhtäkkiä sinulla vain on katto, seinät ja lattia ympärilläsi. Ne suojaavat tuulilta ja pakkasilta. Ilman niitä sinä kuolisit kylmyyteen. Näin Jumalan nimi on kuin huone, jossa ollaan turvassa. Hän on ja hänen omansa ovat hänessä. Toinen Mooseksen kirja 3. luku 7 ja 8. ne jakeen alussa.
Toinen Mooseksen kirja luku 3, jakeesta 7. Herra sanoi, minä olen nähnyt kansani kurjuuden Egyptissä ja kuullut, kun he huutavat sortajiensa tähden. Minä tiedän heidän tuskansa, sen tähden minä olen tullut alas vapauttamaan heidät. Tässä on lohdullinen sana meille tänään, monenlaisten muutosten keskellä. Herra kuuli ja näki kansansa tuskan. Hän näkee sinunkin tuskasi. Jumala sanoo edelleen, minä olen kuullut rukouksesi, uskoit tai et. Minä olen tullut pelastamaan, nostamaan, kantamaan, vapauttamaan. Ei Herra katso meitä jostain kaukaa. Hän on täällä, hän iloitsee meidän kanssa, hän itkee meidän kanssa. Silloin kun mä oon itse asiani sotkenut, mä oon täysin syyllinen tilanteeseen, jossa oon. Silloinkin Jeesus tulee, sanoo, minä nostan sinut. Suoraan kysymykseen, kun olen Satakunnassa, onko Jumala muuttumaton? Raamattu antaa suoran vastauksen, Jumala on muuttumaton. Hänessä ei ole epäselvyyttä, vaihtelua, selän kääntämistä, ailahtelua. Jonkun kohdalla koen sanoa, että niin kun sulla on sellainen lapsuusmuisto hyvin ristiriitaisesta kodin mielipideilmastosta. Ei voinut niin sanotusti tiedä, mistä tuulee. Ja mä koen, että Jumalan rakkaus ja armo ja se, että Jumala on hyvä ja hän on muuttumaton, hänen mielipiteensä ei vaihtele, alkaa hoitaa sinua ja saat sellaista ihmeellistä tasapainoa sun elämään. Jumala haluaa hoitaa sen osan sinussa seuraavaksi. Toinen korintolaiskirje, luku 12 jae 6. Toinen korintolaiskirje, 12 luku jae 6. Voimavaikutuksia on erilaisia, mutta Jumala, joka kaiken kaikessa vaikuttaa, on sama. Ylistyslaulussa sanotaan seuraavasti. Suuri on Herra, suuri hän on, suurempi muita Herrani on. Vaihtuissa aikain sama hän on. Suuri on Herra, muuttumaton. Hän teki vuoret, kukkulat, järvet. Hän teki taivaan, meren ja maan. Hän teki metsät, yön sekä päivän. Hän teki minut. Suuri hän on. Kun luet Raamatusta, miten Jeesus paransi halvaantuneen miehen, ja niin kuin tässä jo viitattiin, ruokki 5 leivällä ja 2 kalalla tuhansia ihmisiä. Tyynnytti valtavan meren myrskyn sanallaan, vaikene, ole hiljaa ja niin edelleen. Hän on sama tänään sinun sairaudessasi, ihmissuhdeongelmissasi, rahahuolissasi, peloissasi, kaikissa ongelmissasi. Hän kykenee sanomaan, vaikene, ole hiljaa. Jumalan olemuksessa on uskollisuus. Me palvelemme tulevaisuuden jatkumon ja sukupolvien muuttumatonta Jumalaa. Joskus kuulee kollegoiltakin sellaisen lauseen, että mitenköhän meidänkin herätysliikkeen käy tässä tulevaisuudessa. Mutta minä tiedän, että meillä on muuttumaton Jumala. Meidän käy hyvin käy, kun pidetään hyvän Jumalan sanasta ja totuuksista kiinni. Meillä on muuttumaton Jumala. Kun mä luen uutisia, niin kyllä ahdistun. Mutta kun mä luen Raamattua, mä voimannun. Tässä maailmassa ja maassa tuntuu kauhean moni asia muuttuvan ja useat asiat vielä ikävään suuntaan. Mutta hyvä Jumala pysyy samana ja muuttumattomana. Hän on mahdollisuuksien Jumala, joka luo koko ajan uutta. Mulla on ollut ilo seurata nyt, ja katsella tuolla, miten lasten työssä hyvä muuttumaton Jumala tekee mahtavia. Nähdä, miten meillä hyvä muuttumaton Jumala tekee mahtavia nuorisotyössä. Ja me on saatu pari uutta ihmistä, jotka on aivan tosi huikeita siinä työssä, niin siihen innostumaan muuten. Kiitos esirukouksista lapsi- ja nuorisotyönkin saralla. Meillä on mahdollisuuksia ja tulevaisuuden Jumala. Sekin on hänessä
pysyvä, että koskaan ei tule raja vastaan. Hänessä on kaikki viisaus, kaikki luovuus ja hän on hyvä ja muuttumaton myös rakkaudessaan, anteeksi antamisessaan, anteliaisuudessaan, voimassaan ja kaikissa mahdollisuuksissaan. Jatkuva muutos, joka tapahtuu meissä ja ulkopuolella, me suorastaan huutaa, että Jumala ei muutu. Hän on edelleen rakkaus ja kärsivällisesti odottaa ihmisten kääntyvän hänen puoleensa. Lopultakin meidän uskovien on tärkeää muistuttaa toisiamme siitä, että me olemme matkalla Isän luokse. Paikkaa, jossa ei ole muutosta eikä vaihteen varjoa. Aamen. Rukoillaan tässä hyvää, muuttumatonta Jumalaa. Me tuossa rukoiltiin kahden, ennen tätä tilaisuutta meillä on rukoushetki, ja ne on muuten väkeviä hetkiä aina, jos et koskaan käynyt, niin tulepa joskus. Siellä rukoiltiin kahden ystävän puolesta, että heidän jalkansa pitenisivät, kun molemmilla on toinen jalka lyhempi. Ja jännityksellä jään katsomaan, mitä hyvä muuttumaton Jumala tekee. Jos sulla on joku rukousaihe, niin voit kättä kohottaa vaikka sen tässä Jumalalle tiettäväksi sanoa. Joo. Ja viedään nämä jo kiitoksen kanssa Jumalalle tiettäväksi. Ja tässä kun istuin tuossa penkissä, niin mulle tuli sellaiset sanat, vai tuliko se tuo rukoushetkessä, ei sen väliä. Mutta mulle tuli sellainen sisäinen olo, että Jumala haluaa parantaa jonkun niveliä. Nivelten kohdalla Jeesuksen parantava voima. Ja Jeesushan on tänään täällä. Kiitos Jeesus, että sinä olet täällä Pyhä Henkesi kautta. Ja me kiitetään siitä, että nämä ystävät, joiden jalat on eri mittaiset, niin sinä voit ne pidentää sen toisen tai lyhentää toisen, mitenpäin haluatkaan. Herra, me pyydetään, että me saadaan kuulla tosi paljon uutisia siitä, mitä Jeesus Kristus sinä teet. Herra, sinä näet nämä nivelet jonkun kohdalla, joka tarvii sinun restaurointia. Herra, kiitos, että parantava kosketuksesi on täällä. Kiitos Jeesusta nuo kädet, jotka kohosi merkkinä, että Jeesus, mulla on asiaa sulle. Herra, mä rukoilen, että tulee vastauksia, tulee selvyyttä, tulee voimaa, tulee viisautta, tulee terveyttä, vapautta. Ja mä näen niin kuin joku valtavan iso kahle, se on katkeamassa, mutta Jumala kysyy sinulle, sinulta tahdotko? Tahdotko tulla vapaaksi? Jeesus on täällä ja kiitos Jeesusta sinä tänään niin hienovaraisesti meidän jokaisen rinnalle tulet ja kysyt, tahdotko? Kiitos, että sinä tänään täällä olet myös uskoamme vahvistamassa siihen, että meillä on tulevaisuuden Jumala. Sinussa on toivo, sinussa on rakkaus. Kiitos, että sinussa on kaikki, mitä me tarvitsemme. Herra, mä rukoilen myös anteeksi antamuksen sellaista virtaa seurakuntaamme ja kaikkia loukkaantumista, mitä on tullut ja väärin kohtelemista ja kaikenlaista sellaista, mikä ei ole sun kunniaksesi, niin Herra, anna meille kaikille oikein sellainen valtava voima antaa anteeksi ja halu. Kiitos Herra, että annat virtailla sellaisen anteeksi antamisen virran oikein täällä meidän seurakunnassa ja siellä YouTuben äärelläkin. Ja kiitos Herra, että sellainen ihmeellinen sun läsnäolo saa antaa myös uskon siihen, että ne lupaukset, joita jo monia vuosia sitten sun elämään Jeesus on antanut, ne tulee toteutumaan kenenkään estämättä. Jeesuksen nimessä jäädään olemaan hyvä muuttumattoman Jumalan kanssa. Aamen. Ja me rukoillaan, Tommi viittoilee, tuolla kun mulla on hyvä, ei silti muuttumaton mies, mutta kuitenkin, hän on vielä ihminen, mutta hyvä mies kumminkin. Ja hän muistutti, että rukoille, se löytyy mission puolesta, kun mä en ymmärtänyt käsimerkkiä enkä edes kirjan nostamista, mutta kiitos Jeesusta, me saadaan tuoda se löytyi missio 19.9.–16.10. tuo aika ja sen jälkeenkin. Koko Suomen kanssa sun eteen me rukoillaan, että he löytää hyvän, muuttumattoman Jumalan ja monta itsemurhaa jää tekemättä. Herra, me rukoillaan, monta aborttia jää sen tähden tekemättä, monta inhottavaa sellaista pahaa sanaa jää sanomatta, monta epätoivoista
ihmistä löytää sinut. Monta onnistunutta ihmistä tajuaa, että elämällä ei ole mitään merkitystä ilman Jeesus sua. Rukoilen, että koko Suomen kansa saa löytää sinut tämänkin mission kautta. Anna meidän seurakuntalaisille, jokaiselle näkyy jotenkin ilmentää sinua tämän mission aikana, vaikka yhdelle sukulaiselle tai naapurille. Anna meidän olla tuoreita, eläviä, hyvän muuttumattomaan Jeesus sinun, kaikkivaltiaan Jumalan välikappaleena. Aamen. Siunausta teille kaikille läsnäolijoille ja myös sinulle, joka YouTuben kautta olet kuunnellut tätä. Muistakaa, meillä on hyvä muuttumaton Jumala. Aamen. Suuri kiitos Jumalalle rohkaisevasta sanasta jälleen tänä päivänä. Jos haluat tätä kanssasi tosiaankin rukoilla, niin se on mahdollista. Me teemme sen kyllä ilomielin. Jumala teitä kaikkia siunatkoon, ja Eila tulee vielä laulamaan. Kysyin tuossa, että vieläkö hän jaksaa, niin Eila sanoi, että tässä hommassa kyllä jaksaa. Amen. Monessa muussa hommassa voi tulla väsiä, mutta Jumalan valtakunnan työssä siinä, kun hän on läsnä, niin jaksaminen on hyvä. Jumalan siunausta teille kaikille, ja menkää kotiin tiellä tappelematta. Amen. Nyt otetaankin sitten tuttuja, turvallisia tämmöisiä ylistyslauluja, tai miksi näitä voisi, kiitoslauluja, ylistyslauluja joka tapauksessa. Ja jos tuntuu siltä, niin alttarille saa tulla. Ja lauletaan jokainen laulu sillä oikein ajatuksen kanssa siitä, että mitä me lauletaan tällä hetkellä. Eli ensimmäinen on joka janoaa. Tämä on 265 taitaa olla. Jos on väärä numero, niin se huutakaa. Tämä nyt menisi yhtään sen kummemmin, mutta 82. Tähän voi sitten lopettaa, kun ei ääni toimi, niin ei toimi. Sieluni janoa sinua.
sydämiin.